Oppitunti 1. Aika on ratkaisevan tärkeää. Oletko huomannut, miten aika tuntuu lentävän siivillä, kun työskentelemme projektien parissa? Todellakin, usein tuntuu siltä, että kilpailemme aikaa vastaan. Uskon, että meidän on tarkistettava asia tuotantotiimimme kanssa pian. Kyllä, heillä saattaa olla joitakin näkemyksiä aikajanastamme. On ratkaisevan tärkeää, että pysymme aikataulussa edellä. Samaa mieltä. Jos jäämme jälkeen, se voi häiritä koko projektia. Muistan viime kerran, kun viivyttelimme, se oli aika kaoottista. Äläkä muistuta minua. Meidän piti kiirehtiä pysyäksemme määräajassa. Juuri niin. Tällä kertaa haluan välttää turhaa stressiä. Siksi meidän tulisi priorisoida tehtävämme tehokkaasti. Ehkä meidän pitäisi yhdessä laatia yksityiskohtainen aikataulu. Kuulostaa loistavalta idealta. Selkeys on olennaista. Laadin alustavan aikataulun tarkastelullemme. Hienoa. Sitten voimme muokata sitä tuotantotiimimme palautteen perusteella. Otan heihin yhteyttä myös myöhemmin tänään. Täydellistä. Uskon, että he arvostavat ennakoivaa lähestymistapaamme. Kyllä, viestintä on avainasemassa kaikissa onnistuneissa projekteissa. Käyttäkäämme aikamme ja vaivamme parhaalla mahdollisella tavalla. Ehdottomasti. Yhdessä voimme tehdä tästä projektista menestyksen. Oppitunti 2. Epäoikeudenmukaisuuksien käsittely. Oletko kuullut hallituksen viimeaikaisista aloitteista? Kyllä olen. He yrittävät korjata joitakin menneisyyden epäoikeudenmukaisuuksia. On jo aikakin, eikö niin? Ehdottomasti. Historia voi olla ajoittain todella kiusallista. Todellakin. Mietin usein, miten he aikovat hyvittää tekonsa. Ehkä he tarjoavat jäätelöä kaikille asianosaisille. Se tekisi asioista varmasti makeampia, eikö niin? Voin kuvitella ihmisten jonottavan oikeuskartiotaan. Melko luova ratkaisu. Mutta vakavasti puhuen, se on monimutkainen asia. Kyllä, se vaatii huolellista harkintaa ja aitoa työtä. Toivottavasti he eivät anna vain tyhjiä lupauksia. Se olisi pettymys. Teot puhuvat enemmän kuin sanat. Juuri niin. Ehkä heidän pitäisi konsultoida yhteisöä enemmän. Asianomaisten kanssa vuorovaikuttaminen on ratkaisevan tärkeää todellisen muutoksen aikaansaamiseksi. Totta. Loppujen lopuksi he tietävät haasteet parhaiten. Mietin, aikovatko he ottaa käyttöön myös koulutusohjelmia. Se olisi viisasta. Tulevien sukupolvien kouluttaminen on välttämätöntä. Se on kuin kylväisi siemeniä parempaa tulevaisuutta varten. Kyllä. Ja toivottavasti noista siemenistä kasvaa vahvoja puita. Tukevilla oksilla, jotka tarjoavat varjoa kaikille. Nyt haluan istuttaa puun ja syödä sen alla jäätelöä. Kuulostaa ihastuttavalta. Oikeudenmukaisuus ja jäätelö yhdistettynä. Mikä upea tapa käsitellä menneisyyttä ja nauttia nykyhetkestä. Oppitunti 3. Laulava voitto.
Kuulitko uutisen laulukilpailusta? Kyllä voitin. Voititko? Kyllä, voitin laulukilpailun yllättävällä esityksellä. Se on mahtavaa. Minkä kappaleen valitsit? Päätin laulaa klassisen balladin, josta kaikki pitävät. Klassikko. Kuulostaa rohkealta. Saitko kaikki korkeat nuotit soitettua? Yritin. Vaikka uskon, että muutama kissa olisi saattanut liittyä mukaan. Kissat. Teidän on täytynyt kuulostaa hämmentyneiden kissaeläinten kuorolta. Juuri niin. En ole vieläkään varma, hurrasivatko vai protestoivatko he. Joka tapauksessa kuulostaa ikimuistoiselta esitykseltä. Niin todellakin. Yleisö oli itkuhupaisaa. Saitko voitostasi jotain erityispalkintoja? Kyllä. Voitin pokaalin ja vuoden suklaavarannot. Pokaali ja suklaata. Onpa makea diili. Niin on. Saattaisinpa aloittaa oman laulajaurani. Voin jo kuvitella faniklubisi muodostuvan. Heillä kaikilla olisi tietenkin kissanaamarit. Ainutlaatuinen teema. Voisi kutsua sitä nimellä kissaeläinten kuoro. Tykkään siitä. Ehkä minun pitäisi julkaista albumi. Albumi nimeltä Cats and Classics. Juuri niin. Kuulen jo kriitikoiden hehkuttavan. Ja kissat olisivat suurimpia fanejasi. Olisin ensimmäinen artisti, joka esiintyisi sekä ihmisille että kissoille. Siinäpä urapolku, josta maksaisinkin. Ehkä minun pitäisi vain alkaa harjoitella enemmän. Oppitunti 4. Tähtien katseluseikkailu. Mielestäni meidän pitäisi löytää paikka pois kaupungin valoista. Kuulostaa upealta. Tähdet näkyvät paljon kirkkaammin. Todellakin. Oletko koskaan nähnyt linnunradan täydessä loistossaan? En ole. Voin vain kuvitella, kuinka henkeä salpaavaa sen täytyy olla. Se on kuin tähtien joki, joka virtaa yötaivaan halki. Kuulostaa runolliselta. Tarvitsemmeko mielestäsi mitään erikoisvarusteita? Kyllä. Ehdotan, että otamme mukaan kaukoputken tai kiikarit. Erinomainen idea. Teleskooppi saisi tähdet näyttämään lähempänä olevilta. Ja kiikarit voivat olla varsin käteviä nopeaan tarkasteluun. Mietin, näemmekö tähdenlentoja. Se olisi ihastuttavaa. Esitän toiveen, jos teen niin. Mitä toivoisit? Elinikäisen pizzavaraston. No, onpa houkuttelevaa. Ehkä minun pitäisi toivoa sekä pizzaa että tähtiä. Kohtuullinen pyyntö. Universumi saattaa hyvinkin suostua siihen. Kuvittele pizzan muotoinen tähti. Se olisi näkemisen arvoinen. Nauttisin siitä varmasti. Voisimme kutsua sitä pizzamajoriksi. Ja se välkehtisi joka kerta, kun joku tilaa pizzaa. Loistavaa.
Olemme todellakin asian ytimessä. Älkäämme unohtako pakata mukaan eväät seikkailuamme varten. Naposteltavaa ja tähtien katselua. Täydellinen yhdistelmä. Olen jo innoissani. Tästä tulee unohtumaton ilta. Oppitunti 5. Tähtien koskettaminen. Oletko koskaan katsellut tähtiä ja tuntenut halua koskettaa niitä? Usein. On kuin ne kutsuisivat meidät tutkimaan mysteerejään. Juuri niin. Joskus kuvittelen lentäväni sinne raketilla. Se olisi jännittävää. Haluaisin olla tähtitutkija. Kuvittele vain leijuvasi tähtien joukossa kuin kosmisessa baletissa. Voisin tietenkin käyttää kimaltelevaa avaruuspukua. Luonnollisesti. Olisit muodikkain astronautti. Ja sinä olisit minun luotettava perämieheni, eikö niin? Ehdottomasti. Otan eväät mukaan matkalle. Avaruusnakseja. Toivottavasti ne ovat muutakin kuin pakastekuivattuja hedelmiä. Voisin pakata suklaapatukoita varmuuden vuoksi. No onpa loistava idea. Suklaa tekee kaikesta parempaa. Se saattaisi jopa herättää joidenkin ystävällisten avaruusolentojen huomion. Luuletko, että he nauttisivat suklaasta yhtä paljon kuin me? Toivon niin. Kuvittele jakavasi suklaapatukan avaruusolennon kanssa. Se olisi aikamoinen tarina kerrottavaksi. Kerran minulla oli piknik Marsissa marsilaisen kanssa. Ja sinun pitäisi kuvailla sieltä avautuvaa näkymää. Kertoisin heille myös maan kauniista auringonlaskuista. Todella runollinen vuoropuhelu. Tähdet ja tarinat kulkevat käsi kädessä. Todellakin. Ehkä meidän pitäisi kirjoittaa kirja seikkailuistamme. Kosminen tarina täynnä huumoria ja ihmetystä. Älkäämme unohtako suklaata. Sen täytyy olla pääosassa. Totta kai. Se on olennaista tähtien väliselle matkallemme. Yhdessä me tavoittelemme tähtiä, yksi suklaa kerrallaan. Oppitunti 6. Projektin päivitykset. Olen ollut kiireinen kuten aina, paljon kokouksia. Voin samaistua. Kalenteri tuntuu täyttyvän nopeammin kuin ehdin räpäyttää silmiäni. Todellakin. Onko sinulla päivityksiä uudesta projektista? Kyllä. Sain tänä aamuna jännittäviä uutisia. Oi, jaa toki. Kuulen innolla. Tiimi on viimeistellyt suunnittelukonseptit. Se on fantastista. En malta odottaa, että näen ne. Tulet olemaan tyytyväinen. Ne ovat varsin innovatiivisia. Luotan harkintakykyysi. Mikä on seuraava askel? Meidän on esiteltävä ne tulevassa kokouksessa. Toivottavasti esitys sujuu ongelmitta. Olen valmistellut muutaman yllätyksen pitääkseni kaikki mukana. Yllätyksiä. Nyt herätit uteliaisuuteni. Saatan sisällyttää mukaan joitakin interaktiivisia elementtejä. Kuulostaa kiehtovalta.
Mitä sinulla on mielessä? Ehkäpä kysely, jolla kerättäisiin välitöntä palautetta tiimiltä. Loistavaa. Se saa kaikki tuntemaan itsensä osallisiksi. Uskon, että se edistää yhteistyön tunnetta. Juuri niin. Tiimityöllä unelmat toteutuvat. Tiimityöstä puheen ollen, oletko puhunut markkinointiosaston kanssa? En ole vielä. Taidanpa ottaa pian yhteyttä. On tärkeää pitää kaikki ajan tasalla. Olen samaa mieltä. Kommunikointi on avainasemassa missä tahansa projektissa. Toivotaan tästä eteenpäin sujuvaa prosessia. Kyllä. Ja ehkäpä juhlallinen lounas, kun onnistumme. Oppitunti 7. Historian opetukset. Oletko koskaan lukenut Anne Frankin tarinaa? Kyllä olen. Hänen tarinansa on sekä sydäntä särkevä että inspiroiva. Se todellakin on. Se korostaa sodan ja vainon karua todellisuutta. Juuri niin. Se saa ihmisen arvostamaan vapauden merkitystä. Olosuhteet hänen aikanaan olivat uskomattoman haastavat. Taloudellinen lama pahensi monien perheiden vaikeuksia. Kyllä, on vaikea kuvitella elävänsä tuollaisessa pelossa. Annen päiväkirja tarjoaa ainutlaatuisen näkökulman noihin aikoihin. On ihmeellistä, miten hän säilytti toivonsa kaikesta huolimatta. Toivo voi olla voimakas voima, jopa synkimpinä päivinä. Hänen kirjoituksensa koskettavat monia ihmisiä, jopa tänä päivänä. Se toimii muistutuksena vihan seurauksista. Ehdottomasti. Historian tuntemus on elintärkeää tulevaisuudellemme. Meidän on opittava menneisyydestä, jotta vältymme sen toistamiselta. Annen tarina kannustaa empatiaan ja ymmärrykseen. Kyllä. Se muistuttaa meitä vastustamaan epäoikeudenmukaisuutta. Uskon, että hänen perintönsä inspiroi edelleen uusia sukupolvia. On tärkeää pitää hänen tarinansa elossa koulutuksen avulla. Samaa mieltä. Se on tehokas työkalu muutokseen. Mietin usein, kuinka erilainen maailma olisi tänä päivänä. Kumpa useampi ihminen ymmärtäisi suvaitsevaisuuden merkityksen. Ehkä voimme jakaa hänen tarinansa muiden kanssa innostaaksemme heitä muutokseen. Se olisi loistava idea. Levitetään tietoisuutta yhdessä. Oppitunti 8. Historian juhlinta. Oletko koskaan ajatellut tämän juhlapäivän pitkää historiaa Pohjois-Amerikassa? Kyllä olen. On kiehtovaa, miten se alun perin alkoi englantilaisista uudisasukkaista. Juuri niin. Sitä juhlittiin mantereen itäosassa. Voin vain kuvitella, kuinka erilaisia nuo juhlat ovat olleet. Todellakin. Ne todennäköisesti sisälsivät yksinkertaisia ruokia ja sydämestä lähtevää kiitollisuutta. Mikä vastakohta nykyajan hienoille juhlille? Kyllä. Mahtoikohan heillä olla kurpitsapiirakkaa silloin? Toivottavasti. Kukapa voisi vastustaa hyvää kurpitsapiirakkaa?
Ehkä heidän oli pakko tyytyä johonkin pahdettujen tammenterhojen kaltaiseen. Pahdettuja tammenterhoja. Ei kuulosta kovin herkulliselta. Ei se ole. Valitsisin piirakan minä päivänä tahansa. On ihmeellistä, miten perinteet ovat muuttuneet ajan myötä. Kyllä. Jokainen sukupolvi tuo juhliin omanlaisensa tunnelman. Nautin oppimisesta eri alueiden erilaisista tavoista. Minä myös. Joillakin perheillä on jopa ainutlaatuisia reseptejä. Kuten kuuluisa perheen salainen täyte. Kyllä. Se on aina mysteeri, mitä tuohon täytteeseen laitetaan. Ehkä meidän pitäisi aloittaa oma perinne perheessämme. Kuulostaa hauskalta. Mitä meidän pitäisi sisällyttää mukaan? Entäpä kilpailu parhaasta kurpitsapiirakasta? Piirakkakilpailu. Onpa herkullinen idea. Ja voimme kutsua ystäviä tuomariksi. Täydellistä. Kaikki rakastavat ilmaista ruokaa ja vähän kilpailua. Todellakin. Uskon, että voisimme aloittaa uuden perinteen juuri täällä. Tehdäänpä juhlasta ikimuistoinen joka vuosi. Oppitunti 9. Muotiloitoja. Rakastan tätä toppia. Se on tyylikäs ja edullinen. Mitä mieltä olet? Näyttää upealta. Väri sopii sinulle täydellisesti. Kiitos. Arvostan mielipidettäsi. Pitäisikö minun ostaa se? Ehdottomasti. Tyylikkäitä yläosia ei voi koskaan olla liikaa. Se on totta. Voin käyttää sitä rennommilla retkillä tai jopa juhlavammin. Juuri niin. Monipuolisuus on avainasemassa muodissa. Lisäksi se on mukava. Voin liikkua siinä vapaasti. Mukavuus on välttämätöntä. Tyylikkyydestä ei tarvitse tinkiä sen vuoksi. Olen samaa mieltä. Löysitkö jotain, mikä pistää silmään? Kyllä. Näin tuolla kauniin mekon. Oi, katsotaanpa. Mikä tyyli se on? Se on ihana kukkakuosi, täydellinen kevääseen. Kuulostaa ihastuttavalta. Sinun kannattaa ehdottomasti kokeilla sitä. Uskon niin. Kukat piristävät aina asua. Ne myös piristävät mielialaa. Aivan totta. Muoti voi olla varsin kohottavaa. Kumpa sen mukana tulisi henkilökohtainen stylisti? Se olisi unelma. Kuvittele mahdollisuudet. Haluaisin kovasti, jos joku auttaisi minua vaatteiden valinnassa. Ja he voisivat kantaa myös kaikki ne ostoskassit. Kyllä. Se olisi bonus. Ehkä meidän pitäisi perustaa yhteinen muotiblogi. Kuulostaa hauskalta. Voisimme jakaa ostosseikkailumme. Ja muotivinkkimme. Voisimme kutsua niitä tyylikkäiksi löydöiksi. Rakastan tuota nimeä. Toteutetaan se yhdessä. Oppitunti 10.
täydellinen pari. Mielestäni on tärkeää löytää kengät, jotka ovat hengittävät ja kevyet. Ehdottomasti. Mukavat kengät voivat tehdä valtavan eron. Haluan tuntea käveleväni pilvien päällä. Juuri niin. Kukaan ei nauti raskaiden kenkien painavuudesta. Oletko löytänyt sellaisia, jotka täyttävät nuo kriteerit? Näin tuolla lupaavalta vaikuttavan parin. Katsotaanpa niitä. Miltä ne näyttävät? Ne ovat tyylikkäästi muotoillut verkkokankaiset lenkkarit. Verkko. Kuulostaa täydelliseltä ilmanvaihdon kannalta. Kyllä. Jalkasi pysyvät viileinä myös lämpiminä päivinä. Tarvitsen kengät, jotka antavat jalkojeni hengittää, etenkin kesällä. Ja kevyet kengät voivat tehdä kävelystä vaivatonta. Juuri niin. En halua tuntea itseäni raahaavan painoja mukanani. Onko sinulla koskaan ollut kenkiä, jotka olivat yksinkertaisesti liian raskaat? Voi kyllä. Se oli kuin olisin juossut maratonin tiilet jaloissani. Kuulostaa kamalalta. Mukavuuden pitäisi aina olla etusijalla. Olen samaa mieltä. Lisäksi tyylikkäät kengät voivat nostaa minkä tahansa asuntasoa. Totta. Kyse on oikean tasapainon löytämisestä. Mietin, onko heillä noita kenkiä eri väreissä. Kysytään myyjältä. Monipuolisuus on aina plussaa. Kyllä. Kuvittele, että sinulla olisi pari jokaiseen asuun. Se olisi ihastuttavaa. Voisin olla luova ulkonäössäni. Ja sinun ei koskaan tarvitsisi käyttää samoja kenkiä 2 kertaa peräkkäin. Oppitunti 11. Rauhallisena pysyminen paineen alla. Oletko huomannut, miten jotkut ihmiset ovat hyviä siinä, mitä he tekevät? Kyllä. Se johtuu usein siitä, että he harjoittelevat johdonmukaisesti. Juuri niin. Mutta eikö niin, on olemassa jotakin enemmän? Uskon, että viittaat heidän kykyynsä pysyä rauhallisena hätätilanteissa. Juuri niin. Paniikki harvoin auttaa missään tilanteessa. Ne, jotka pysyvät maltissaan, tekevät yleensä parempia päätöksiä. Ihailen sitä, miten ammattilaiset käsittelevät kriisejä tyylikkäästi. Se on aika vaikuttavaa. He ajattelevat usein selkeästi ja toimivat nopeasti. Oletko koskaan ollut tilanteessa, jossa sinun on täytynyt pysyä rauhallisena? Olen. Kerran keittiössäni syttyi pieni tulipalo. Voi ei. Mitä teit? Muistin ensin sammuttaa lämmityksen ja soittaa apua. Se oli viisasta. Paniikki olisi voinut pahentaa asioita. Todellakin. Opin sinä päivänä, kuinka tärkeää on pysyä rauhallisena. Se on todella arvokas oppitunti kenelle tahansa. Kyllä. Olipa kyse työstä tai henkilökohtaisesta elämästä, rauhallisuus on avainasemassa. Yritän usein harjoittaa tietoista läsnäoloa juuri tästä syystä. Tietoinen läsnäolo voi auttaa kehittämään rauhallista ajattelutapaa. Pitäisikö mielestäsi kannustaa muitakin harjoittamaan sitä? Ehdottomasti.
Siitä voi olla hyötyä niin monessa tilanteessa. Ehkä voisimme järjestää aiheesta työpajan. Se olisi fantastista. Opettaisi muita pysymään rauhallisina paineen alla. Yhdessä voimme auttaa ihmisiä selviytymään hätätilanteissa. Ja kuka tietää, ehkä meistä itsestämme tulee asiantuntijoita. Täydellinen yhdistelmä harjoittelua ja rauhallisuutta. Oppitunti 12, päivä lemmikkikaupassa. Katsokaa kaikkia näitä lintuja. Niillä on siemeniä ja häkkejä jokaiselle lajille. Niinpä ne tekevät. Jokaisella linulla näyttää olevan oma persoonallisuutensa. Ehdottomasti. Ihmettelen, miksi hänen hautapaikkansa on edelleen tuntematon. Mietin, kumpi heistä olisi puheliain. Se olisi luultavasti papukaija. Ne tunnetaan puheliaisuudestaan. Voin kuvitella sen sanovan hauskoja lauseita koko päivän. Kyllä. Se olisi kuin olisi koomikko kotona. Oletko koskaan harkinnut lemmikkilinnun hankkimista? Olen. Mutta olen huolissani siitä sotkusta, jonka he voivat aiheuttaa. Totta. Lintuhäkkien puhdistaminen voi olla melkoinen tehtävä. Kuitenkin ne ovat niin miellyttäviä seuralaisia. Todellakin. Katsokaa nyt tuota osiota, jossa on kalaa. Niitä on niin paljon. Kyllä. Akvaariot ovat niin värikkäitä ja rauhoittavia. Kalojen uinnin seuraaminen on mielestäni todella rentouttavaa. Minä myös. Voisin istua täällä tuntikausia vain ihailemassa niitä. Jos minulla olisi kaloja, nimeäisin ne kaikki kuuluisien tutkimusmatkailijoiden mukaan. Tuo on luova idea. Kuvittele kala nimeltä Kapteeni Cook. Tai kenties sellainen, joka on nimetty Amelia Earhartin mukaan. Tykkään tästä. Jokaisella kalalla voisi olla oma seikkailullinen taustatarinansa. Nyt haluan luoda kokonaisen sarjan kalojen elämäkertoja. Kuulostaa hauskalta projektilta. Voisit jopa kuvittaa ne. Voisinpa. Jokainen kala voisi olla esillä omassa seikkailussaan. Ja meillä voisi olla mahtava akvaarionäyttely. Kyllä. Tutkimusmatkailijoiden esittely vesimuodossa. Älkäämme unohtako lintujakaan mukaan ottaa. Täydellinen yhdistelmä maalla ja merellä tapahtuvia seikkailuja. Oppitunti 13. Täydellisen matkan suunnittelu. Kun matkasuunnitelma on valmis, meidän pitäisi etsiä majoitus. Ehdottomasti. On tärkeää, että on mukava yöpymispaikka. Pidän parempana hotelleja, jotka tarjoavat aamiaista. Se säästää aikaa aamulla. Loistava idea. Hyvä aamiainen voi antaa päivälle hyvän sävelen. Lisäksi kannattaa etsiä paikkoja, joista on hyviä arvosteluja. Kyllä. Arvostelut voivat antaa arvokasta tietoa kokemuksesta. Tykkään lukea muiden matkailijoiden kokemuksista. Heidän tarinansa voivat todella auttaa meitä valinnoissamme. Oletteko miettineet, millaista majoitusta haluamme? Harkitsen viihtyisää aamiaismajoitusta.
Kuulostaa ihanalta. Se toisi kodikkaan tunnelman. Lisäksi voisimme tavata siellä muita matkailijoita. Siitä voisi syntyä mielenkiintoisia keskusteluja. Ehdottomasti. Joskus parhaat kokemukset tulevat suunnittelematta. Juuri niin. Matkakertomusten jakaminen voi olla varsin viihdyttävää. Toivottavasti löydämme paikan läheltä nähtävyyksiä, joissa haluamme käydä. Kyllä. Läheisyys voi säästää meiltä paljon matka-aikaa. Ehkä meidän pitäisi käyttää karttaa reittimme suunnittelussa. Loistava idea. Voimme merkitä kaikki tärkeimmät paikat, jotka haluamme nähdä. Ja meidän pitäisi jättää aikaa spontaaneille seikkailuille. Odotan innolla uusien paikkojen löytämistä ja tutkimista. Minä myös. Se on seikkailu, jonka muistaa. Etsitäänpä nyt täydellinen majoitus matkamme aloittamiseksi. Oppitunti 14. Tuntemattoman mysteeri. Näitkö tämän näyttelyn miehestä, joka kuoli Indianassa vuonna 1845? Kyllä, tein. On kiehtovaa, ettei kukaan tiedä tarkalleen, minne hänet on haudattu. Se lisää koko tarinaan mysteerin sävyä, eikö niin? Ehkä silloin ei pidetty kunnollisia kirjauksia. Se voi olla totta. Historialliset tiedot eivät olleet yhtä tarkkoja 1800-luvulla. Minusta on kiehtovaa, miten tällaiset mysteerit voivat viipyillä ajan saatossa. Se saa miettimään kaikkia kertomatomia tarinoita menneisyydestä. Juuri niin. Mietin, millaista elämää hän eli. Ehkä hän oli merkittävä henkilö yhteisössään. Tai ehkä hän oli tavallinen mies, jolla oli poikkeuksellisia tarinoita. Joka tapauksessa hänen tarinansa ansaitsee tulla muistetuksi. Olen samaa mieltä. Se muistuttaa siitä, miten historia voi olla vaikeasti tavoitettavaa. Ja kuinka tärkeää historiallisten paikkojen säilyttäminen onkaan. Kyllä. Jokaisella paikalla on tarina, joka odottaa paljastamistaan. Haluaisin kovasti tutustua hänen elämäänsä tarkemmin. Ehkä tätä mysteeriä voisi tutkia lisää. Kuulostaa hauskalta projektilta. Meistä voisi tulla nykyajan etsiviä. Juuri niin. Historiallisten pulmien ratkaiseminen voisi olla uusi harrastuksemme. Näen jo mielessäni meidät suurennuslasien ja muistikirjojen kanssa. Ja kenties silinterihattu dramaattisen vaikutelman aikaansaamiseksi. Totta kai. Jokainen etsivä tarvitsee tunnusomaisen ulkonäön. Etsitäänpä viihtyisä paikka tutkimusseikkailumme suunnittelulle. Oppitunti 15. Kesätyöt ja uudet ystävät. Oletko koskaan ollut kesätöissä? Kyllä olen. Se oli loistava tapa saada uusia ystäviä. Olen samaa mieltä. Useimmat opiskelijat kokevat kesätyöt melko sosiaalisina. Juuri niin. Se on kuin miniyhteisö työpaikalla. Mikä oli työsi? Työskentelin paikallisessa jäätelöbaarissa. Kuulostaa ihanalta. Voin vain kuvitella, kuinka hauskaa teillä oli.
Se oli mahtavaa. Meillä oli jäätelöjuhlat sulkemisajan jälkeen. Jäätelöjuhlat. Se on kyllä plussaa. Kyllä. Opimme myös tekemään ainutlaatuisia makuja yhdessä. Haluaisin kovasti kokeilla yhteistyömakua. Voisimme luoda suklaapalaseikkailun. Tai mysteeri-marja-yllätys. Kuulostaa houkuttelevalta. Entä sinä? Mikä oli kesätyysi? Työskentelin kesäleirillä ohjaajana. Terapeutti. Sinulla on varmasti ollut hauskaa. Se oli uskomatonta. Solmin elinikäisiä ystävyyssuhteita työtovereideni kanssa. Se on mahtavaa. Oliko sinulla ikimuistoisia hetkiä? Voi, monta. Kerran järjestin kykykilpailun, joka meni aivan hulvattomalla tavalla pieleen. Miten niin? Sanotaanpa vain, että yksi näytös oli erittäin innostunut kanantanssi. Kanatanssi. Minun on pakko kuulla tästä lisää. No, sanotaanpa vaikka, että siitä tuli kesän kohokohta. Voin vain kuvitella naurun tunteen. Kesätyöt luovat unohtumattomia muistoja. Niin ne todellakin tekevät. Kyse on kokemuksista, joita jaamme. Ja kaikki ne ystävät, joita matkan varrella saamme. Juuri niin. Nuo yhteydet voivat kestää koko elämän. Suunnitellaan yhdessä uusi kesäseikkailu ensi vuodelle. Kyllä. Kuka tietää, mitä hulvattomia hetkiä meitä odottaa?